Onko saapismi sairaus? Kattokaa nyt kuinka mahtavaa. Siis nää on oikeesti vanhat säästynyt täällä nämä. Vuodelta 86 oleva ajopeli. Sitten täällä oli CD-soitin. Jos joku haluaa ostaa tuon CD-soittimen, niin mä voin sen myydä kyllä. Myydä kyllä kohtuu hintaan, että. Ja tuota niin tämän tietenkin mukaan siihen. Autossa on kaikki mittarissa. Tää on ensimmäiseltä omistajalta. Hattuhyllyllä on makeet kaitsarit. Konepeltihan näissä Saapissa aukeaa niin, että se vedetään tuonne eteenpäin. Elikkä täältä ensiksi nypätään. Kuinka tämä nyt oli sivulle päin tuli? Eikö me nyt meni tuonne eteenpäin? Niin tämähän lähtee talolla eksoottisesti, että vedetään tuonne eteenpäin ja sitten sen jälkeen tästä näin. Sen näköinen kone. Katsotaan toiseltakin puolelta. Tää on tosiaan malli 90. Vuosimalli on 80, mutta auton Saabin malli on siis 90. Tuossa näkyy tuollainen talvirenkaat, siellä olisi jo ajoa varten valmiina. Niin, että onko se saapismisairaus vai ei. Nähdään seuraavalla kerralla.